wishing more. Maybe you should wish it more. No niin, terve. Meikäläisen nimi on Jon Blocks ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tää video aiheena on, että linnan juhlat on peruttu. Kyllä, näin se vaan sitten tapahtus, että linnan juhlat peruttu. Ei tänä vuonna päästä juhlimaa, vaikka se on osa tärkeä kulttuuri- ja itsenäisyyspäivänä. Että joo. No, ei päästy sitten näkemään linnan juhlia tänäänkään vuonna. En mä tiedä, oliko viime vuonna, mutta tänä vuonna aina on peruttu taas, että joo, ei hyvä päivä tätä koronaa. Aina korona pilaamassa kaiken. Paitsi joulukatuava jäi, siis ei olla vielä peruttu. Tuskin enää peruteta, kun se on jo alkanut, mutta joo. No, ei se mua edes kiinnostaa se linnanjuhlat, koska en mä oo ikinä edes jaksanut katsoa TV:stä sitä. Et, joo. Kyllä. Kyllä vain. No joo, näkin varmaan harmittaa, että kyllä. Joo, näin kävi, että linnanjuhlat sitten peruttu, että joo. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro.